Tervetuloa Tinken kanavalle uuden Ralli V-Login pariin. Rallin SM-sarja pitkän tauon jälkeen pääsi käynnistymään kesäkausi täältä syyskuun alkupuolelta Kouvolan SM-rallilla OK Autoralli. Katsotaan mitä tänään tapahtuu. SMOK Autoralli alkamassa, millä fiiliksillä? Ihan ok, kun saadaan tämä kesäkausi tästä käyntiin. Voisi heittää tässä palloa takaisinpäin, että kuinka Ville Hautamäellä on tämä tauko suoriutunut. Otatko tämän? Joo. Tauko on suoriutunut oikein hyvin, että Kokkolassa käytiin elokuun ensimmäinen päivä ajamassa testikilpailuja, tuossa yhä treenit välissä ja eilen illalla sitten Shakedownissa pari vetoa, niin ihan kaikki hyvin. Kovaa saa mennä. Toi alkulenkki meni ihan hyvin, että toi tosi kova vauhtisia teitä on. Ja yleisöpätkällä niin oli nelikot sitten vähän sekoittanut uraa, että siellä ei oikein päässyt sitten tuolla etuvetosella, ensimmäisenä etuvetosella niin kunnolla liikkeelle, mutta toi koitan toisella lenkillä jatkaa samaa tahtia, että Aleksi ei kyllä päästä ollenkaan helpolla, että saa kyllä syöttää ihan täysillä. Ooh.
sen verran kova jano tiukan päivän jälkeen, että boksuu jo heti alkuun noin, mutta lampani ja pullot, mutta eiköhän se siitä vielä lähde. Tero Kinnunen tuu. Ihan ei tänään riittänyt ykköset meikäläisellä suoritus, mutta ihan hyvä Kouvolan SM-ralli takana. Pohjanmaata kohti jatketaan tästä matkaa SM-sarjan mukana. Ja Hautamäen Villelle mä ilmoitin jo, että täällä on sen pysti unohtunut ja Ville saanut kävelemänsä hakeen se kohta. Että ei mene meikäläisen palkintokaappiin, vaikka siellä olisi kyllä vielä tilaa. Villellä varmaan alkaa kaapit olemaan aika täynnä näistä palkintoja. Hukkunut pysti löytää kohta omistajansa. Ja kiitoksia kaikille katsojille, jotka seurasitte tämänkin vlogin. Nähdään Pohjanmaan SM-rallissa pari viikon kuluttua.